Elmeri Purmonen, tänään päästään kotikentällä pelaamaan Kiteen palloa vastaan. Millä mieli silmäsi tänä aamuna avasit? No tosi hyvillä, että mukavahan se on kuin kotipeli ja kipaa vielä vastassa, niin tosi hyvä fiilis. Niin, tällä viikolla ollaan päästy kotipelien makuun. Tuossa aikaisemmin kierreltiin pitkiä vierasreissuja. Mitkä on suurimmat erot koti- ja vierasotteluilla? No ei ole ihan niin hektiset päivät, että saa viettää vähän omanlaisen päivän, että saa ottaa rennosti päivää ja sitten illalla iske kipankin. Niin, minkälaisia ajatuksia sen Kiteen kaatoon tänään on? No kaksi hyvää jaksoa niin sisällä kuin ulkona, niin kyllä sillä sen pelin voittaa. Uskoisin, tämä on korostunut tässä useammassakin ennakossa ja ottelun jälkeisissä lehdistötilaisuuksissa. Mitä siellä on, mihin siinä on paneuduttu tänään, että ne kaksi hyvää jaksoa tulee? No jakso alut on tärkeää, että varsinkin se toisen jakson alku, niin siihen pyritään olemaan hyviä heti ensimmäisestä syötöstä alkaa. No kysytään vähän henkilökohtaisempikin kysymys. Alkukaudella siellä on Töppönen liikkunut pesän välillä ihan mukavasti. Mitä omia ajatuksia ei pelaa? Ihan hyviä ajatuksia on pää täynnä. Että ei siinä sen kummallisempaa, että jalka liikkuu ja lyönnit kulkee. No, hyvin sujuu. Mistä epä tänään löytyy parhaat kentälle menopaikat Kiteen ulkokentästä? No siellä on joka paikassa tilaa. Että pallo rajojen sisäpuolelle, niin hyvä tulla. Ketäs me sitten seuraillaan tänään Jymyn leiristä illan matsista? No kyllähän Pekkisen Hannesta voisi, että mulla on vahva aavistus, että tänne sillä alkaa räsähtämään keskelle keppiä lyön. No minkälaisia odotuksia illasta, siis perjantai-illan matsi Kiteitä vastaan, minkälaista tunnelmaa toivot tänne kotistadionille? Toivo ja usko, että täällä kyllä hyvä tunnelma on tälle viikonlopun alla, että päästään pelaamaan hyvässä tunnelmassa koko matsi. Oikein paljon tsemppiä kuule matsi. Kiitos.